Tänään keskustellaan vähän EU-asioista ja siitä, että mitä olisi hyvä tietää tuleviin EU-vaaleihin liittyen. Mulla on tänään vieraan täällä Aki Ruotsala ja Aki on KD:n EU-vaaliehdokas ja paljon muuta. Ja tänään itse asiassa mä haluaisinkin tiedustella, mitä muuta sä oot duunannut sun elämässäsi ja miksi sä oot tässä näin. Ja sitten yleensä siitä, että mikä on nyt tärkeää näissä vaaleissa. Ja lähdetään nyt eka liikkeelle, että mitä sä teet tällä hetkellä? Tällä hetkellä mä seison sun kanssa täällä eduskunnassa tässä podcastissa. Jännä juttu. Hyvää Eurooppa-päivää muuten kaikille. Mä oon 39-vuotias perheisä, aviomies, asun Seinäjoella ja tällä hetkellä työskentelen Etelä-Pohjanmaan TE-toimistossa yrityspalvelujohtajana. Istun siellä Etelä-Pohjanmaan ELY-keskuksessa ja pyörin aika paljon yrittäjien palveluiden äärellä. Eri vaiheessa olevat yrittäjät, niin ne tietyllä tavalla on osa mun arkipäivää. Oot se sitten aloittava yrittäjä, siellä starttiraha tai sitten kasvua, kehittymistä, kansainvälistymistä hakeva yrittäjä. Tai sitten tänä päivänä oikeastaan tässä nyt tällä hetkellä semmoinen pieni taloudellinen taantuma, joka vaikuttaa aika paljon tuohon rekrytointirintamaan, mutta pääsääntöisesti pyörin myöskin yritysten rekrytointitarpeen äärellä. Joo. Tässäkin hyvä muuten sanoa saman tien, että tässä ensimmäisen kansanedustajan vuoden aikana niin on selvinnyt aika hyvin se, että itse asiassa EU niin kuin heittomerkeissä sotkee kaikkea päätöksentekoa myös tässä talossa. Ja se oli itselle niin kuin aika iso yllätys. Ja muistan, kun mä olin eka kertaa niin kuin vierailua tuolla Brysselissä ja siellä EU-parlamentissa, niin siellä muun muassa puhuttiin semmoista asiasta kuin, että pitäisi tehdä yhtenäiset säännökset siihen, että mikä on niin kuin maksimi laskutusaika. Et kun joissain tilanteissa niin kuin varsinkin pieniä yrityksiä vähän niin kuin käytetään hyväkseen pankkeina, Kyllä. että tavallaan annetaan niin kuin tosi pitkät maksuajat isojen yritysten puolesta ja tämä pitäisi saada niin kuin yhteneväiseksi. Kyllä. Tämä oli kanssa, mikä liittyy suoraan niin kuin yrittäjiin ja EU:seen. Kyllä, ja tällä hetkellä itse asiassa, kun me ollaan tässä taloudellisessa taantumassa ja mä tuun Etelä-Pohjanmaalla, jossa on tosi vahva vaikkapa teknologia- ja teollisuuden alihankintaverkosto, jossa sitten nämä yritykset on niin kuin osakokonaisuuksia jossakin isossa hankkeessa, niin nyt moni yritys on maksuvaikeuksissa just tämän asian takia. Joutuu ottamaan raaka-aineet sisään, tekemään sen tuotteen. Ja sitten se maksuaika ehkä siihen niin kuin raaka-aineostoissa on aika lyhyt, mutta sitten taas toisaalta se, että koska he saa sen oman tuloutuksensa sieltä isommalta osatoimittajalta, niin se on sitten jo pidempi ja siinä moni joutuu sitten yrittäjäongelmiin. Tämä on ihan sitä yrittäjän arkea, mutta onneksi meillä on niin kuin palveluita myös tähän kohtaan, että muun muassa Finnvera on semmoinen toimija, joka pystyy osarahoittajana toimimaan tämmöisenä tavallaan luotottajana, mutta ollaan kyllä niin kuin asian ytimessä tällä hetkellä hyvin vahvasti, että kyllä tämä inflaatio, korkojen aika kova taso tällä hetkellä haastaa yrityksiä investoinneissa, mutta myöskin näissä niin kuin maksukysymyksissä. Kyllä. Mennään vähän myöhemmin vielä lisää tavallaan ihan konkreettisiin asioihin ja kysymyksiin, mutta vielä vähän siitä, että mistä sä tuut. Niin kuin me tunnetaan nyt jonkun verran tässä entuudestaan jo, niin tiedän, että sä oot tehnyt aika paljon erilaisia juttuja tässä nuoren eliniän aikana, mutta kerro vähän, että mitä kaikkea sä oot tehnyt, ehkä niin kuin työrintamalla lähinnä. No työrintamalla tämä talo liittyy siihen, on ollut täällä eduskunta-avustajana 2011-2012 ja silloin oli myöskin KD nuorisojärjestön puheenjohtajana ja sitten sai hetken toimia myöskin silloisen sisäministerin esikunnassa tuolla sisäasiainministeriössä. Joten kyllä tämä päätöksenteon rakenne, että miten laki syntyy, miten budjetti syntyy, miten se hallitus-oppositio-asetelma siellä toimii ja mitä se ministeriö tekee, niin nämä on sillä tavalla itselle aika tuttuja. No, itsellä löytyy taustaa kriisinhallintatehtävissä, olen ollut yli 20 kuukautta sotilaana ulkomailla lähinnä NATO-johtoisessa operaatiossa ja nyt sitten kunta-alalta on kertynyt noin 7-8 vuotta johtavana viranhaltijana kokemusta ja tällä hetkellä tosiaan valtionvirkamiehen, että kyllä sanotaanko julkinen sektori on tullut tutuksi hyvin monipuolisesti. Joo. Ja toi on mielenkiintoinen, kun siinä on niin paljon erilaisia tavallaan niin kuin osa-alueita. Miten sä näet, että palveleeko niin kuin toinen toisiaan myös? No kyllä, ja varsinkin sanotaanko näin, että jos puhutaan siitä julkisen toiminnan johtamista, joka perustuu aina lakiin, joka säädetään tässä talossa, niin se monipuolisuus ja sen ymmärrys siitä, että miten vaikkapa työllisyys vaikuttaa yrittäjyyteen, miten talous vaikuttaa turvallisuuteen tai miten se laki syntyy ja miten virkamies soveltaa lakia tai asetuksia, niin sillä on todella iso merkitys siihen, että kun on ymmärtänyt, että mistä asiat johtuu ja minkälaisia vaikutuksia niillä on, niin toivon, että musta tulee sitten EU-tasollakin vähän parempi lainsäädäntö. Just näin.
No hei, tänään tosiaan vietään Eurooppa-päivää ja EU-vaalit on tuossa kuukauden päästä suurin piirtein. Ei ole enää hirveä pitkä aika ja loppukiri siellä menossa. Ja nyt niin kuin mun mielestä mediassa joka puolella niin kuin toitetaan, että nyt on tärkeät vaalit. Että sehän haastehan on ollut vähän saada niin kuin se äänestysprosentti, että se oli 40 jotain prosenttia. Siis, sitä luokkaa. Ja nyt sitten taas presidentinvaaleissa oli 70 jotain prosenttia, eli hirveän iso ero. Mutta musta tuntuu, että ihmiset rupeaa vähän enemmän nyt tavallaan herää siihen, miten iso vaikutus. Ja ehkä itsekin on tavallaan niin kuin herännyt siihen hetkinen, että EUlla on tosi iso vaikutus. Ja mun mielestä on vielä hienoa se, että Suomellahan on siellä ihan hyvä painoarvo niin kuin EUssa. Että jos mietitään väkilukua Suomessa verrattuna Euroopan väkilukuun, niin se on vaan prosentin luokkaa. Mutta meillä on kuitenkin sitten taas edustajista noin 2% on niin kuin suomalaisia, ja nyt nousee jälleen yhdellä sitten. Kahdella itse asiassa. Viimeksi valittiin 13, nyt 15. Okei, no niin. Aika merkittävä nousu. Ja se itse asiassa parantaa myöskin niin kuin kristillisdemokraattien Liike Nytin listan läpimenomahdollisuuksia, että me saadaan oikeasti oma meppi sinne sitten päättämään sen EPP-ryhmän sisällä, joka on Euroopan parlamentin suuri ja vaikutusvaltaisin ryhmä. Joo, ja tämäkin on myös mielenkiintoinen EU:ssa, mitä ei heti tule ajatelleeksi, että se ryhmäjako on tosiaan vähän erilainen, ja siellä esimerkiksi eduskunnasta niin kuin eri ryhmittymiä on samoissa sitten ryhmittymissä siellä, niin miten sä näet, että miten tärkeää silloin tavallaan mihin ryhmiin siellä EU:ssa kuulutaan? Siis se on aivan äärettömän tärkeä kysymys, ja usein nämä isot vaikutusvaltaiset ryhmät pystyy määrittelemään meille suomalaisille tosi tärkeitä politiikkalohkoja. Otetaan nyt vaikkapa maatalouspolitiikka tai turvallisuuspolitiikka, niin kyllä EPP on siellä se poliittinen ryhmä, joka hyvin pitkälti määrittää sitä keskustelua ja määrittää sitä niin kuin politiikan suuntaa, ja Suomella on tosi tärkeää, että meillä on hyviä kumppaneita siellä eri ryhmissä, ja totta kai se yhteistyö on tärkeää, mutta jos nyt miettii vaikka kristillisdemokraattia osana EPPtä. Toimin 6 vuotta KD:n puoluevaltuuston puheenjohtajana, jossa pääsin itse asiassa esittelemään KD:n täysjäsenyyden EPP:hän tuonne Brysselissä, ja olin vaikkapa EPPn puoluekokousedustajana EPPn kongressissa täällä Turussa, niin huomasin silloin sen, että kuinka hyvin KD edustaa sitä EPPn keskilinjaa. Jos nyt miettii vaikkapa viime kaudella meppien äänestyskäyttäytymistä, niin tavallaan suomalaismepit EPPn sisällä on jotenkin vähän jollain tavalla marginalisoitunut. Siellä on aika outoja äänestyskäyttäytymistä, mutta sitten taas jos miettii sitä, että mikä se EPPn yleislinja on, niin se on hyvin kristillisdemokraattinen, koska EPP on rakennettu nimenomaan KD:n kristillisdemokraattisen ajatusmaailman varaan. Joo, ja sitten mä jotenkin aina haluan, varsinkin kun puhutaan EU-asioissa, niin mä haluan korostaa nimenomaan, että kristillisdemokratia on poliittinen aate. Kyllä, se on sekoitetaan niin usein tavallaan niin uskonnollisuuteen tai johonkin tämmöiseen, eli puhutaan kristillisdemokratiasta, ja mikä esimerkiksi Saksassahan on ollut niin kuin pitkään niin kuin se suurin puolue. EPPn puheenjohtaja Manfred Weber esimerkiksi edustaa CSU:ta, eli bayerilaista kristillissosiaalista unionia, joka on CDU:n sisarpuolue Saksassa, ja hänen ajatuksensa on todella vahvasti nimenomaan kristillisdemokraattisia ajatuksia, ja Manfred Weber on sikäli meille tuttu, että ollaan ollut häntä tukemassa tähän tehtävään, missä hän tällä hetkellä on. Niin. Kun mä mietin nyt tulevia EU-vaaleja ja tulevaa EU-kautta, niin mulle tuli oikeastaan 3 asiaa silleen niin kuin päällimmäisen mieleen. Ja ensimmäinen on talous, maatalous ja turvallisuus. Maatalous ehkä tästä nimenomaan tavallaan on nyt Suomessakin puhuttanut tosi paljon sen omavaraisuuden niin kuin kannalta, ja sitten taas se, että sieltä EUsta yritetään sitten myös vähän niin kuin hyökätä niin sanotusti tänne päättämään meidän asioista, mitkä on sovittu kuitenkin ennalta jo, että ne päätetään niin kuin paikallisesti. Niin jos me lähdetään ensin maataloudesta vähän liikkeelle ja käydään noin kaikki lyhyesti, niin minkälaisia semmoisia niin kuin tärkeimpiä asioita sä näet, että tulevalla kaudella maatalouteen liittyen niin kuin pitää olla tarkkana siellä EU:ssa? No, maatalous on yksi niistä politiikkalohkoista, jossa suurin osa sääntelystä tulee nimenomaan EU:sta. Voidaan sanoa, että se on joku noin 90%. Maatalouspolitiikka, yhteinen maatalouspolitiikka, puhutaan CAP-kaudesta, niin se on hyvin keskeinen osa nimenomaan maatalouden sääntelyä ja sitä lainsäädäntöä. Maatalouspolitiikkaan Suomessa vaikuttaa nimenomaan EU-tasolla, ja sen takia se on äärimmäisen tärkeä politiikkalohko, äärimmäisen tärkeä teema. Maatalouspolitiikassa ehkä se tulevan ohjelmakauden haasteet on siinä, että miten me pystytään järkevöittämään sitä säädösviidakkoa. Meillä on todella paljon tullut tämän komission aikana, itse asiassa viime komission aikana, semmoista kuin ideologispainotteista sääntelyä, joka haastaa nyt sekä ruoantuotantoa maatiloilla, mutta myöskin sitten tavallaan sitä ruokaketjua sen jälkeen. Ja
sillä meillä kyllä niin kuin ammutaan tosi vahvasti nimenomaan sitä niin kuin ruokaturvaa ja huoltovarmuutta jalkaan. Et jos miettii sitä, että tietysti maatalouspolitiikka on ollut EU:ssa mukana Suomen näkökulmasta aina sieltä liittymisestä lähtien 1995, ja siihen niin kuin tietyllä tavalla maatilat on tottunut siihen, että tulee EU-direktiivejä, tulee EU-sääntelyä, maataloustuet ohjataan EUn kautta, jotka on aika iso osa, jopa yli 30% siitä EU-budjetista, niin kyllä niin kuin tätä toimintaa sekä direktiivejä ja lainsäädäntöjä, mutta myöskin sitä budjettirahoitusta pitää ohjata siihen, että se linkittyy nimenomaan ruoantuotantoon, eikä ehkä jossakin määrin tämmöisiä niin kuin ympäristönäkökulmia, jotka on sinänsä tärkeitä, mutta ne edellä ei voida mennä, vaan meidän pitää mennä nimenomaan ruoantuotanto edellä. Toinen haaste, mikä liittyy ehkä Euroopan unionin yleisesti, mutta erityisesti maatalouspolitiikkaan, on se, että jos EU näkee jonkun ongelman, niin yleensä se ratkaisu siihen on joku sääntely tai direktiivi. Ja sitten ei ajatella sitä, että sen sääntelyn, päätöksen, direktiivin taustalla sillä on vaikutuksia, jotka on todella negatiivisia. Otetaan vaikka esimerkki. Nyt itse asiassa tänä keväänä päätettiin siitä eläinkuljetuksista, että eläinkuljetuksia, niitä tullaan rajaamaan lämpötiloissa, koska tietysti eläinten hyvinvointi on tosi tärkeä osa sitä ruokaketjua ja niin eteenpäin. Ja Etelä-Euroopassa on ollut haasteita siinä, että tosi kuumassa kelissä, kun kuljetetaan eläimiä, niin sillä on tietysti vaikutuksia siihen eläinten hyvinvointiin. Mutta samalla kun rajattiin se +30 sinne, että on se tämän korkeammalla lämpötilassa ei voi eläimiä kuljettaa, niin samalla vähän niin kuin laitettiin, että me laitetaan nyt sinne pohjoiseenkin se -5. Ja jos mietitään, että missä me Suomessa eletään, siis -5 astetta, niin sehän on käytännössä, niin meillä on toukokuusta syyskuuhun, niin se on keskilämpötila, niin käytännössä sehän haittaa meillä pitkien etäisyyksien Suomessa sitä eläinkuljetuksia. Ja tämä on nyt vain yksi esimerkki niistä monista tavoista, missä tavallaan se järjen ääni siellä Euroopan unionissa ei oikein meinaa kuulua, ja tavallaan se komission valta sen tavallaan yhteisesti sovittujen pelisääntöjen kautta on vähän hämärtynyt. Et ylipäätään toivoisi, että tavallaan kuultaisiin yrittäjiä, kuultaisiin ruoan tuottajia ja kuultaisiin elintarvikeketjua paremmin siinä, että okei, meidän on hyvä laittaa tavoitteita. Oli sitten kysymys ympäristöstä tai vaikkapa eläinten hyvinvoinnista. Mutta ei mentäisi tavallaan ehkä päättäjinä, hyvä sunkin, mikä muistaa, että ei päättäjinä liian tarkasti aleta sääntelemään, että näin se asia pitää tehdä, koska usein se tekijä, yrittäjä, tuottaja pystyy paremmin itse niin kuin valitsemaan sen parhaan tavan, jolla siihen niin kuin haluttuun tavoitteeseen päästään. Kyllä, joo. Meni vähän paasaamisen puolelle. Ei se mitään. Sä oot tommonen maallikkosaarnaaja. Niin. Kyllä, ja maatalon poika, siis meillä on kotona ollut siis maatila, mä oon siellä kasvanut, mun vanhin veli jatkaa meidän peruna- ja viljatilaa siellä, ja meillä on ollut itse asiassa niin kuin lihasikala, ja on niin kuin kasvanut lapsuuteen ja nuoruuteen siinä ympäristössä, jossa on jouduttu ja saatu tehdä toki suomalaisille ruokaa, mutta myöskin ottaa huomioon myöskin tämä EU-kehikko. Ja sen takia tavallaan puhun myöskin tietyllä tavalla sydämestä, koska nämä asiat on eteläpohjalaisille niin tärkeitä. Kyllä. No tästä maataloudesta ja niin kuin ruokaturvasta ja huoltovarmuudesta tietenkin helposti voidaan sinne turvallisuuteen kanssa päästä. Ja ne vähän niin kuin limittyy myös toisiinsa. Kyllä. Mutta me käydään Euroopassa sotaa tällä hetkellä. Tai no me ei käydä suoraan sitä, mutta Euroopassa käydään sotaa. Ja turvallisuus on ihan erilaisessa tilanteessa kuin mitä se on ollut niin koskaan, ainakaan silloin kun me ollaan oltu EU-jäseninä. Niin minkälainen merkitys sitten EUlla on turvallisuudessa? Koska nyt ollaan tietenkin Naton jäseniä ja tavallaan niin kuin sieltä tulee se pääasiallinen. Ja aina ollaan tässä vähän niin kuin sivussakin viritelty niin kuin EUn yhteistä jonkunlaista niin kuin turvallisuusyhteisöä. Mutta miten se turvallisuus nyt näkyy ja tulee näkymään tulevalla EU-kaudella? No se varmasti tulee näkymään tosi paljon. Jos miettii nyt, no tänään on Eurooppa-päivä, 9.5., joka itse asiassa on vuosipäivä toisen maailmansodan päättymiselle. Ja tietyllä tavalla EU on aina ollut rauhanprojekti ja se on syntynyt siihen, että Euroopassa ei olisi sotaa. Ja nyt tietyllä tavalla se sota kolkuttelee tähän vähän tuossa meidän niin kuin EU-itärajalla ja se on luonut tälle niin kuin meidän geopoliittiselle todellisuudelle ihan uudenlaisen sävyn. Ja jos miettii Suomea, meillä on vaikkapa Venäjän kanssa, joka tällä hetkellä käy aggressiivista hyökkäyssotaa Ukrainassa, pisin yhteinen maaraja EU-jäsenvaltioista, joka käytännössä niin kuin nostaa Suomen roolia nimenomaan turvallisuuspoliittisesta näkökulmasta. Toinen näkökulma on tietysti se, että Suomi on yhdessä Ruotsin kanssa liittynyt NATOon, ja NATO on EUn strateginen kumppani. Niin kyllä NATOn ja EUn pitää löytää se työnjako
jossa me voidaan tehdä toisaalta jopa ehkä sanotaanko strategista puolustussuunnittelua yhdessä, mutta määriteltäpä esimerkiksi se, että miten vaikka EUn taisteluosastoa hyödyntää tulevaisuudessa. Meillä on ollut EUBG, puhutaan taisteluosastosta, käytössä jo vuosia, jos on Suomi onkin osallistunut, jota käytetään 6000 kilometrin säteellä Brysselistä. Mutta nyt tämä Naton rooli korostuu, koska suurin osa EU-maista on myöskin NATO-maita. Oikeastaan Itävalta, Irlanti taitaa olla näitä ainoita EU-maita, joka ei ole myöskään NATO-maita. Niin tavallaan se Naton ja EU-välinen työjakokysymys on semmoinen, missä meidän pitää onnistua. Toinen on tietysti puolustustarviketeollisuus, jossa taas Suomessa on paljon hyviä tekijöitä ja meidän oma puolustustarviketuotanto on nyt kähtänyt käyntiin, mutta sama tilanne ei ole muualla Euroopassa. Meidän pitää pystyä meidän EU-välineitä käyttämään siihen, että me boostataan tätä teollisuuden alaa ja luodaan sille edellytyksiä. Ja kolmas on se, mitä mainitsitkin jo, nämä ruokaturva, huoltovarmuuskysymykset, jossa myöskin Suomen voi näyttää esimerkkiä. Mutta nyt kun me rakennetaan EU-lainsäädäntöä, niin se hyvä työ, mitä Suomessa on tehty, niin sitä ei saa lähteä taklaamaan jonkinlaisella yleiseurooppalaisella standardilla, joka itse asiassa vaan heikentää Suomen näkökulmaa. Että kyllä Suomen pitää olla tässä ja niin kuin aloitteellinen siinä, että me näytetään niistä niin kuin mallia siitä, että miten tämä homma hoidetaan. Just näin. Ja sitten tavallaan niin kuin täällä Pohjolassa on aika siistiä tavallaan, minkälainen yhteistyö esimerkiksi totta kai Ruotsin kanssa ja Norjan kanssa, ja olinkin tuossa seuraamassa Naton sotaharjoitusta tuolla pohjoisessa Suomi-Ruotsi-Norja-akselilla, niin se on mahtava nähdä, miten oikeasti konkreettisesti sitä tehdään. Siellä on niin kuin, ihmiset, sotilaat niin kuin täysin innoissaan tavallaan niin kuin, valmistautumassa, varautumassa niin kuin pahimpaan, ja se yhteistyö on niin kuin jotenkin mahtava nähdä, ja totta kai se tulee niin kuin Naton kautta vahvasti, mutta niin kuin sanoit, niin kaikki vähän niin kuin nivoutuu kuitenkin toisiinsa. Kyllä, ja justiin tämä NATO-standardit, NATO-proseduurit, Naton komentorakenne ja Naton puolustussuunnittelu on iso osa nyt sitä työtä, mitä Suomessa tehdään parhaillaan ja laitetaan täytäntöön. Mä oon palvellut NATO-johtoisessa sotilasoperaatiossa yli 20 kuukautta elämästäni, niin tiedän jotain siitä, mitä se NATO-johtoisessa rakenteessa toimiminen on. Toki en tiedä sitä kaikkea, mutta se on semmoinen, mikä haastaa myöskin Suomea tällä hetkellä. Ja voisi sanoa näin, että ei se NATOkaan niin kuin kaiken kattava ratkaisu joka tilanteeseen ole. Että monesti niin kuin meidän pitää myöskin miettiä sitä, että mitä Suomessa on hyvää, mitä voidaan tuoda siihen NATO-pöytään yhteisesti. Mutta kyllä se lisää meidän suorituskykyä, lisää sitä turvallisuutta ja myöskin tekee Suomesta houkuttelevamman investointiympäristön, kun siellä vaikka kansainväliset yritykset, jotka miettii sitä, että miten he suunnittelee omaa tulevaisuuttaan, niin kun Suomi on NATO-jäsen, niin se on vaan vaikuttanut siihen, että tänne on kannattavampaa ja turvallisempaa investoida, koska yritykset miettii myöskin sitä jatkuvuutta. Niinpä. No, maatalouden ja turvallisuuden lisäksi oli se talous ja EU on totta kai niin kuin yhteinen talous. Mutta ennen kuin mennään EU-yhteiseen talouteen, niin vähän semmoinen henkilökohtainen talouskysymys. Niin onko se oikeasti, paljonko rahaa pankkitilillä? Oikeasti niin kuin suurin syy lähtee ehdolle EU-vaaleihin, että se palkka on siis semmoinen. Mä tuossa laskeskelin niitä yhteensä, niin siis palkka plus erilaiset niin kuin kulukorvaukset, mitä sieltä saa, niin siis ne rupeaa lähentelemään 15 000 euroa nettona. Siis pitääkö mun lukea tämä tilanne, että se on vähän harmittaa, että sä oot lähtenyt EU-vaaliehdokkaaksi. Tämän voi jokainen miettiä sitten taholta, mutta kerron nyt ihan rehellisesti. Onko tämä se motivaatio lähteä? Ei todellakaan ole. Mä en edes tiedä, mitä sieltä saa palkkaa. Tiedän toki, että se korvaus, mikä EU-edustajat saa, niin on varmasti yli 10 000 euroa kuukaudessa. Ja ymmärrän sen, että Belgian inflaatio on aika korkea ja Brysselin kustannustaso on korkea. Ja taas toisaalta ymmärrän myöskin sen, että tietyllä tavalla, jos haluat olla EU-päätöksenteossa, niin sun pitää tehdä itsestäsi jossakin määrin taloudellisesti riippumaton, että sä voit oikeasti palvella niitä äänestäjiä, jotka on sut sinne äänestänyt, koska me tiedetään, että taloudellinen intressi ohjaa tosi monia päättäjiä ja siellä kun joutuu vaikka taloudelliseen ahdinkoon, niin siellä tulee houkuttavaksi vaikuttaa sitten taas niihin edustajiin jollakin tällaisen niin kuin taloudellisella kannusteella. Siksi mä niin kuin ymmärrän sen palkkion, mutta kyllä mä oon ihan valmis luopumaan ja karsimaan siitä nykyisestä palkkiosta senkin takia, että me eletään tällä hetkellä Euroopassa taloudellisesti haastavissa ajoissa näyttämään sikäli esimerkkejä, että kyllä sitä voidaan vähän nipsastaa ja se ei kyllä niin kuin mun motivaatio vaikuta yhtään. Joo. Niin, jos haluaa vastaavaa palkkioa Suomessa, niin sitten pitää olla hyvinvointialueen johtaja.
No kyllä, kyllä. Tai sitten se voi olla joku hyvinvointialue päättäjä, Kun joka ministeri... istuu sekä niin kuin hallituksessa eli eri valiokunnissa. Mutta ministerinkään palkka ei yllä samalle tasolle. No niin, mutta mennään tänne. Eli siis jos nyt hyvinvointialueella on niin johtajan paikka avannut, onko Mikko kiinnostunut tällaista tehtävästä? Mä oon vähän huolestumaan tästä sun omasta motivaatiosta tähän päätöksentekoon, että missä se on. Että... Nyt siirrytään EU-talouteen. Okei, tämä oli hyvä kohteli. Viime aikoina on paljon puhuttu nämä erilaiset niin kuin yhteiset velat ja yhteiset tavallaan, niin kuin, mitä mä nyt sanoisin. No ensinnäkin on puhuttu paljon siitä, että jenkit tekee tosi paljon sitä, että ne tavallaan niin kuin houkuttelee yrityksiä antamalla massiivisia tavallaan niin kuin tukia. Samoin nyt niin kuin Euroopan suurimmat maat. Ja sitten sen lisäksi on vielä tavallaan niin kuin tämmöistä yhteisvelkajärjestelyt, mitä niin kuin EU yhdessä on ottanut eri asioihin. Kyllä. Ja tietenkin toivotaan, että niitä ei tule lisää, mutta ja sitten puhutaan korkeasta inflaatiosta, korkeista koroista, Kyllä. niin me ollaan niin kuin aika haastavassa tilanteessa. Niin mitkä on ne tärkeimmät asiat, mitä sun mielestä niin kuin seuraavan 5 vuoden aikana meidän pitäisi hoitaa EU-tasolla? No kyllä mä haluaisin, että EUn tulisi pitää kiinni tästä tämmöistä niin kuin markkinoehtoisuudesta siitä, että yritystuista ja mihinkä jäsenvaltiot on sitoutunut tähän siitä, että he ei lähde näitä yritystukia, valtion yritystukia tavallaan edistämään niin, että siitä pidetään kiinni. Totta kai näitä poikkeuksia on annettu jopa 4000 miljardia tässä viime aikoina, että ei sitä hirveän hyvin ole pidetty kiinni ja voidaan sanoa, että Suomi pienenä jäsenvaltiona, me hävitään aina tämä kilpailu näistä yritystuista, jos puhutaan tällä tasolla, että sikäli niin kuin se on myöskin suomalaisten yritysten ja suomalaisen elinkeinoelämän etu, että tietyllä tavalla niin kuin EU-tasolla pyritään niistä eroon. Toki mä jossakin määrin ymmärrän niiden perusteet ja tietysti ymmärrän sen myöskin, että miksi osa niitä edistää, mutta erityisesti nyt puhutaan näistä elpymisvälineistä ja ne, jotka koronan varjolla rakennettiin, niistä tuli erilaisen niin kuin vihreän siirtymän edistäjiä, niin mietitään nyt vaikkapa tällaista RRF-rahoituspakettia, RRF-rahoituskokonaisuutta, joka tällä hetkellä on monella alueella auki, josta voi hakea erilaista yritystukea, niin tämä inflaatiotilanne, joka meillä tällä hetkellä vaikuttaa, joka johtuu tietysti osittain jenkkimarkkinoista, osittain Euroopan omasta tilanteesta, niin tämä itse asiassa monelle yrityksille on tehnyt sen, että ei voida investoida, koska me ollaan niin pankkirahoitus riippuvainen maa, jossa ollaan riippuvaisia pankkirahoituksesta ja korkotasoista, niin moni yritys niin odottaa niitä investointeja. Ja tällä hetkellä kaikki haluaa myydä, että hei, että lähtekää kehittämään, investoimaan, mutta käytännössä siellä tehdään tällä hetkellä todella paljon negatiivisia luottopäätöksiä yrityksille, jotka haluaisi investoida, mutta ei kerta kaikkiaan pysty, koska tämä inflaatio ja korkotaso haastaa. No mistä tämä inflaatio ja korkotaso sitten johtuu? Tämähän johtuu nimenomaan sitä halvasta rahasta, joka on laitettu sinne markkinoille, joka boostaa sitä meidän kustannustasoa korkealle. Eli käytännössä EU saa syyttää osittain myöskin itseään siitä tilanteesta, missä tällä hetkellä ollaan. Se halvan rahan markkinoille pääsy on lisännyt inflaatiota, on pitänyt korkotasoa ylhäällä ja itse asiassa suomalaisille yrityksille tällä hetkellä tekee sen, että me ei saada meidän rakentamista ja kasvua kehittymistä eteenpäin. Joten taas palataan siihen tilanteeseen, missä me tehdään päätöksiä. Taas palataan siihen hetkeen, kun tehdään niitä elpymisrahoituspäätöksiä. Että onko se oikeasti järkevää? Onko se pitkällä aikavälillä kannattavaa rakentaa talouteen sellaisia palikoita, jotka viime kädessä sitten, kun se kasvu lähtisi liikkeelle, niin itse asiassa estää sen terveen, hyvän kilpailun kasvun niin kuin Suomen osalta, missä ollaan. Tämä on niin kuin varoittavan hyvä esimerkki siitä päätöksenteosta, mitä ei kannata lähteä tekemään. Itse asiassa KD oli vastustamassa edellisellä hallituskaudella näitä elpymispaketteja osittain sen takia, että EU ei tulisi ottaa näitä yhteisvelkaa ja se on koko EUn perussopimusjärjestelmän vastaista. Mutta toisaalta siellä oli jo myöskin ymmärrystä siihen, että minkälaiseen, jos tämä talous lähtee kasvuun, niin se hankaloittaa meidän PK-yritysvaltaista yrityskenttää. Niinpä. Vaikeita asioita, mutta tärkeintä varmaan nyt katsoa se, että tavallaan tämmöiset poikkeukset, mitä on ollut, että niistä ei muodostu mitään semmoisia niin kuin konsteja, mitä pystytään käyttämään, kun tulee niin sanotusti vaikea tilanne eteen. Mutta hei, jos sun pitäisi hissipuhe 30 sekkaa jollekin sanoa, että miksi on tärkeää äänestää EU-vaaleissa, niin mitä sä nostaisit esiin? No nyt jos koskaan on tärkeät EU-vaalit. Ja
mainitsit itse, kuinka alhaalla meidän äänestysprosentti on ollut, niin kyllä Suomen kannattaa ja suomalaisten kannattaa olla nyt aktiivisia äänestämässä, koska nyt määritellään sen Euroopan suunta niin taloudellisesti kuin sitten turvallisuuden näkökulmasta. Ja sillä on itse asiassa todella paljon merkitystä, että kuka niistä Suomen asioista siellä EU-tasolla päättää. Kannattaa tehdä vaalikoneita, selvittää niitä omia ehdokkaitaan ja haastaa niitä asioita. Asiat ei ole myöskään yksinkertaisia, niin kuin ehkä tämä keskustelu on osoittanut, että pyrkiä pyytämään, että puolueet ja ehdokkaat myöskin perustelee ne omat kantansa, että miksi. Meillä on ollut selkeä kantaa siihen, että EUn pitää palata juurilleen. Perussopimuksia pitää kunnioittaa ja EUn pitää olla se kansallisvaltioiden yhteisö ja liittovaltiokehitys, yhteisvelkoinen pitää lopettaa. Mulla ne keskeiset teemat on talous, työ, turvallisuus ja se tolkullisuus siihen EU-päätöksentekoon. Ja nämä on ne teemat, millä mä haluan lähteä liikkeelle näihin EU-vaaleihin. Mä tiedän, 30 sekuntia meni jo kauan aikaa sitten, mutta asia on tärkeä, sen takia ylitin tämän mulle annetun ajan. Se, kun sä tuut tuolta Pohjanmaalta, missä on niin korkeat pilvenpiirteet, hissimatka on vähän korkeampi. Se pitää muuten ihan paikkaansa. Mä muuten käytän tätä tulevaisuudessa. No niin, hei, kiitos tästä keskustelusta. Oli tosi mielenkiintoinen ja toivottavasti sait jotain vinkkejä, ajatuksia nyt tulevia EU-vaaleja varten. Ja meihin molempiin saa olla yhteydessä ilman muuta, niin jos tulee jotain kysyttävää, niin sosiaalisesta mediasta löytyy Mika Poutala ja Aki Ruotsala. Ja me toivotaan sulle hyvää Eurooppa-päivän jatkoa. Moi. Moikka.